Se on moro, se on Viipompee tässä, terve. Nyt ollaan niinku maksimi retki kuormalla. Aivan perhanasti kamaa. Niin paljon kuin pystyy, koska nyt on. Niin on raftin mukaan, on kalakamat mukaan, on sadevaatteet. Ainoa mitä ei oo, niin ei oo monen päivän ruokia. Ja no periaatteessa sit ei oo vedensuodatet, että mulla on vedet kannos. Tää on nyt täysin treeni. Nyt on treeni. Mä oon lähes pitkän reissuun. Niin nyt tehdään yhden backcraft-vaellus. Silleen, että kävellään ja testataan kaikki kiari kuntoon. Katsotaan, että muistetaan ottaa kaikki mukaan. Katsotaan, että pakkaamiset menee. Kävely tuntuu hyvältä. Yritetään niinku ottaa kaikki semmoset, mitä voi, niin nyt huomioon ja testataan tässä näin. Kävelyosuudet. Ne tulee olemaan raffiin, kun näin paljon painoa. Tulin pussilla, hyppäsin pois ja alkoi satamaan. Heiti nämä sadekäärit heti päällä. Nyt tulee ihan helkkarin kuuma, mutta on niin lyhyt kävelymatka, että heti backrafti vesillä. Et ylitetään vaan pato ja mennään sit koskeen. En mä tiedä pääseekö tossa koskeen, mutta melomaa. Joo, ei sinne. Alemmas. Se on komia. Ei tollaseen varmaan uskalla mennä. Tai minä tiedä. Mennään joskus toista. Ei tänään. Ja sit kun tulee hiukan alemmas, niin taas pahenee jotain kiviin. Tän takia tätä skoutata. Skouttamiseen pitää kans ymmärtää, sitä pitää tehdä. Ja sit mennään takaisin ja lasketaan, mutta ei nyt tänään, mutta muuten. Meinasin tulla täältä melontaliikkeestä kysymään, että toi noin vähän tosta voimalasta ja tosta koskesta. Uskaltaako siihen mennä, mutta nyt taitaa olla kiinni. Niin, ja pistetään sit timelapse pyörimään. Kauan mulla menee laittaa tää setti kasaan. No niin, joo. Mun olisi tehnyt mieli tehdä tähän kyllä jotain musiikkia, mutta mä en oo vielä sitä ehtinyt opettelemaan ja mä en halunnut copyright free musiikkia oikein käyttää. Mun mielestä se ei oo jotenkin, ei sekään oo niinku kivaa. No, vois niitä alkaa käyttää, mutta joo. Tätäkin täytyisi nyt vähän leikata, koska tässä meni mun 40 minuuttia saada toi homma kasaan. Se on kun sen tekee ensimmäistä kertaa pitkästä aikaa tavallaan, niin kaikki on vähän miettiä, että mitä pitää laittaa. Pistää kuntoon, niin kuin tuossa noin pisti vaellussauvoja eka kertaa nyt raftin kyytiin tonne sisään, niin piti ne suojata jotenkin hyvin, niin sitäkin siinä pohdin. Ja oli GoPro eka kertaa messissä, niin oli vähän miettimistä. Mut kyllä se siitä sitten alkoi paranetta reissuaikaan. Tää oli kyllä, tässä meni niin monta juttu pieleen tällä reissulla, että huhhuh. Mutta se oli opetusreissu. Opetti itselle vähän tietää, mitä odottaa, niin tälleenhän se just kuuluu tehdä. Ja joo. Joo, ja nyt kun pakkalin tuota seuraavaa reissua varten, niin mä laskin, että noi kaikki päätavarat, niin kuin ilman sitä ylimääräistä hilpet, ekstra vaatet ja ruokaa, niin semmoinen 16 kiloa painaa. Että vaikka toi näyttää ihan hirveältä ja tuntuu hirveältä, niin ei se nyt ehkä sit ole niin paljon kuin mä ajattelin. Mä ajattelin, että se olisi yli 30 kiloa. Mutta voi olla, että mun reissu, pidemmän reissun painoksi tulee vaan yli 20 kiloa. Että ei se nyt ole niin paha kuin mä ajattelin, jos miettii siltä vähän. Ja sen takia se tavallaan menikin aika hyvin. Noniin, vihdoin mä oon valmis. Joo, okei. Okay. Siinä meni 40 minuuttia. Meni ihan hemmetin kauan. Mut sit kun se tulee rutiiniin, niin kysy siitä. Ja mitäs siis sit? Välillä joutuu tekemään tälleen. Mä miettii, että sit kun pitäisi siirtyä vaan ihan lyhyt matka. Pistää kaikki kamat kasaan ja tälleen. Molemmissa päin. Se on aika pitkä operaatio. Vähän tätä täytyy nopeuttaa ja opetella touhuit. Kerrankin taitaa nyt olla myötätuuli. Me mennään tarpeeksi kapeeseen paikkaan, ettei niin paha. Täältä tulisi kalaa ja tuolla on tummat pilvet ja siellä paistaa aurinko. On kaunista.
mitäs tykkäätte uudesta Powerbackista? Menee ainakin väreihin nätisti. Ja ihan hito halpa XXL:stä. 25 euroa alesti. Ja vaikuttaa ihan pätevältä, että eikö se aja asiansa. Jos vertaa noihin virallisiin Powerbackeihin, niin on aika paljon halvempi. Joo, niin pirun kallein. Täällä kelluu kaatunut kuusi keskellä järveä. Miten se voi olla tossa? Kuinka matalaa tässä on? Kun ei se siinä mikä liikkuu. Erikoinen. Se on joku virtaus. Hienotko kuuseen? Se siinä vähän heilu, mutta ei se liiku. Kai se pohjassa on kiinni. Joo, virta eikä. Mun se tuli pieni ongelma. Mulla kartta kukas. Veikkaa, että tuolla on aukko. Tuolla on aina toi. Mä en näe mitään muuta aukkoa. Tuolla voisi olla aukko. Sinne siis. Mitä ihmettä. Siellä on se patokin. Siellä on toi. Toiseen suuntaan. Mitä tää voi virrata tänne? Ostaan. Mitä ihmettä? Tähän mä pääsen eteenpäin. Mä luulen, että virtaisi toiseen suuntaan. Ei tässä ole mitään järkeä. En mä pääse ikinä tuonne. Mennään reunaan ja koitetaan. Tää menee kävelyhommikkoon. Virtaa ihan täysin vastasuuntaan. Mitä ihmettä? Siellä on kipu, pato. Ja sen pitäisi virrata toiseen suuntaan. Miten tää on mahdollista? Ohe virpuulee ja kaikkea. Täällä on paljon puhita. Mitä ihmettä? Miksi tää virtaa tähän suuntaan? Näin kovaa. Pato on kiinni. Mikä homma? Miks aina mun reissu? Kaikki menee ihan... On niinku... Tekee enemmän vaan perset tästä. Siis mikä tässä on? Nyt mä meloon koskeen. Se niinku ylävirtaa. Voi juman kautta. Ja virtausta ei tää koski oo, mut... Se on... Miten voi olla, että padon yläpäästä vesi tulee tähän suuntaan? Eikä toiseen. Joko se rauhoittu? No ei sitä niin pitkä. Tuolta mä tulin, mut... Se... Semmonen pätkä... Piti vetää. 3 kilsaa tultiin. Äsken tultiin 2,5 km/h. Taas niin kovaa virtaus vastaan. Ei se nyt vieläkään loppunut. Eiköhän jatka. Saanko esitellä? Mulla on vihdoin tämmönen sukellus melontapuukko. Se ainakin pysyy, se ei tipu ja se on, ei ollut niin helppo. Mä olin kaupassa silleen, että mä en saa tätä irti. Mut sit toi noin. Mä treenasin sitä, niin kyllä se nyt lähtee. Niin se on aika tärkeä, ettei se tipahda. No nyt se näköjään irtos koko homma, mutta ei se tohon suuntaan haittaa. Ja sit se on vielä narukin. Mut ei ainakaan mitään kuahuu kuulu, et sieltä tulis hirveän kovaa. No ei tässä autakko mennä kattoon. Mun piti toiseen suuntaan meloa virran mukaan, mut tää meni väärinpäin. Hemmetti, mä tunne itteni tyhmäks, kun pato olikin tänne päin. En mä muista katoa, että mä maastokartasta tää virtaussuunta. Tää ei ihme, että meni päin, hemmetti. Oispa tiennyt tän, niin mä oisin ottanut kyllä toisen suuntaan ja mennyt pussilla takaisin. Ei hitto. No, ei tää nyt vielä oo ihan hirveet tuskaa ollu, mut...
Noin. Ja padoili. Cool. No, näyttää ihan tyyneltä, että kyllä tossa voi mennä. No niin, pikku breikki. Mitä potski siellä käydä kattoo padoa. Sitten mä katsoin. Jotain mä katsoin siitä mapsista sentään. Mun mielestä oikein. Tuolla näkyy tommonen joku vaijeri. Et estää varmaan, ettei tuu liian lähellä ja joudu patoon, jos on elomas. Mä en toi näyttää sen verran tyyneltä, että kai tosta voi lähteä ja mennä se vaijeri yli. Ettei tarvitse kävellä siitä niinku ohi. Mut toi. Joo. Tää meni nyt vähän överitreeniksi, kun tää kertaa oli tämmötti päivät. Mä en tiedä, mä katsoin ilmakuvankin tästä ja mä luin jotenkin väärin tätä, että täällä on erittäin kuin mä täysin ajattelin. No, onneksi virtaus se tän suurempi, mutta ettei siitä hirveästi nautintoakaan. No, olisi aika kova mennyt toiseen suuntaan. Se kun mä osuin se kerran sukkakenkillä kantapääkiveen, niin se on vieläkin kipeä. Mikä homma? Ihan ihme juttu. Tänne tulee joskus kalastaa. Se mikä näytti, että on vedessä, niin se on varmaan tuo ilmassa oleva vaijeri, eli sähkölinja. Jos olisi katsonut kartasta vähän paremmin, olisi nähnyt, että se ehkä toi noin jatkuu maihin. Kuunnelkaa. Ja on kauhea kohina. Mikä vesiputous tää on? En kai mennyt rantaudu tuommoista. Otetaan vähän chilli. Joo, ei chilli. Mitä helmää? Oletan, että toi valo on joku tehtaan valo. Ottaa tänne kouluun kokonaan. Mä voisin kysyä kans, että miksi alkoi paska haisee, kun tultiin tänne. Ai voi. Onks toi silta vai miten se? Miten sitä ennen nousta? Pääsikö se oli? Mikä homma? Mä oon ihan hukas. Siellä näkyy se iso strötö, minkä mä näin silloin pimeessäkin. Nyt mä taidan nähdä. Siin menee joku kaasuputki yläpuolelle. Ja sit toi saari ja noi talot näkyy tuolla alapuolella. Mä näin kaukaa, että ne on samassa tasossa, niin mä luulin, että siin alla menee joku juttu, että siitä ei pääs läpi. Näytti tosi paha, tosi kauan. Nyt näyttää niinku siltä. Mä jo ajattelin. Mä ajattelin, että mä oon jo vähän pimeäkin ja pitäis ottaa valoa esiin. Ja mä ajattelin, että joku yrittää tuolta jostain rantautua. Mut joo, kyllä tosta pääsee ali. Sitten onkin varmaan kysymys se, että löydetäänkö me yhä paikka täältä vai joudutaanko vaeltaa tänään kotiin. Jos joudutaan tänään kotiin, niin sit menee koko yö. Onpas pelottavan näköinen mistä. Kuinka mä rantautun tonne? Tällään tehtaan tästä puskuja. Mä oonko pelotta? Mä aika kova virtaus. Sit katso. Pääsen tästä rannan. Jos pääsen, toivottavasti ei mitään metalli. Ei oo valoa. Mennään melaa edes. Joku perkeleen. Ihan jakkapohja. No, mä en tiedä. Noi tehtaat, et imeekö ne vettä vai puhaltaako? Mulla on vähän pelottavi. Nyt etiä se lamppu ja mennä eteenpäin. Eiku. Mitä? Ei kuulu kielletty. Aha. Siinä on piikkilanka. Mitä sä teet? Nyt kun mä oon kakkoskertoa tässä, niin ton ylimallen tällä hetkellä kiipeämässä. Miettikää vaan pimeässä, kun tekee tota, ja siinä reunasta menee ja piikkilanka ei kovin hyvä keissi. No niin, homman nimi on nyt sellainen, että mä mietin jopa, että mä soittaisin kaverille, että tulee hakemaan mut ja menisin kotiin. Tää oli niin huono, koska mä en uskalla yöpyä tuolla jossain vanhalla sahaa kaupungin. Siellä on jotain hörhöjä kuitenkin. Niin.
mä tulin nyt saareen. Tää on tässä näin virran keskellä saaria. Sitten tossa virtaa tosi kovaa, niin kiva kun vetää täällä ihan pilkkopimees tuommoista noin virtaa vasten. Niin. Nyt täytyy tää jotenkin saada tonne ja täällä on tämmönen pikkuinen kukkulasaari, niin vähän joutus raivaa oksia pois, että saa telttopaikan. Mä näytän kohta. Ihan hirveän näköinen, mutta siinä pystyy varmaan nukkuun, niin ei tarvi luovuttaa. Ja näkee tää valosalli, niin täällä on ehkä ihan siedettävää olla. Saanko esitellä minun telttani? Tulee tehdä. Noi kärpässieni ja noi risut vedetty pois ja rantakin on aikaa lähellä. Mä olisin halunnut korkeammalla, mutta kun siellä ei ole tasasta. Ei muuta kuin nyt pakko laittaa kiire kelloa vaikka mitä. Ja saanko esitellä, miten mä pistin vaellussauvat. Backcrafti sitä, ettei se hajo. Niin tääkin oli niinku harjoitusta. Sit kun tulee oikeesti koskiin ja pitää olla sauvat muka. Jämis. Niin mulla oli sukka siinä, se nyt ei ollut niin ihmeellinen. Mutta tässä tipin päähän mä pistin tämmöset headphone, korvatulpa. Se sopii tähän just hyvin. Niin se estää aika hyvin, että tuollainen pehmike, että tossa on jotain oikeesti. Ja sit vielä mieluummin sit tän sisällä, että se puhkaisee tän ensin. Että on jotain lisäsuojaa, niin siinä on monta suojaa pälkkeen. Mut niin, mä tarvitsen nyt teltan pystyttämisen. Joo, mä en jaksanut tehdä ruokaa, mä vedin pähkinöä ja kuivattua skinkkaa. Mulla on nyt backcraftikin teltan sisällä, kun mä otin kaiken teltan sisällä, paitsi melaa. Kun toi, no, tuolla on niin paljon etanoi, että mietin kotiin lähtemistä sen takia, että etanat kiipee telttaan ja limaa se koko telta. Pelkää sitä. No nyt kun mä saares, niin kotiin lähteminen ei ole enää niin helppoa. Niin. Mä otan nyt sen riski ja nukun täällä. Oli tää aika farsi. Nyt oli niinku huono reissu oikeesti. En mä tiedä. No oli vähän. Tää tehdasalue ja se patohomma. Ja sitten nukkumapaikka. Ja sitten vielä kellokin niin paljon, että meni ihan pimeäksi. Kyllä on niinku ahdassaari. Huomenta vaan. Mä ajattelin tos koittaa kokata ja sitten hiukan heittää virveliin. Täällä kyllä kalaa hyppii pikkukalojen ympärillä. Ai ai. Ihan hyvin nukkusi. Koitettu kalastaa. Ei tullu mitään. En mä paljon jaksanutkaan. Oli muuten hyvä, että mä nähnyt painajaisiin, että teltta on täynnä etanoi, kun ei se oo. Nyt mä kerron teille, miten mä tajusin vihdoin, että miten tätä niinku on hyvä käyttää. Siinä vaiheessa, kun sulla on ilmaa puristuksissa, toi on niinku, siku se on ihan täynnä. Ja täällä on ilmaa puristuksissa sun vaste. Ja siinä kohtaa heittää tän näin hiukan käyrällä. Et siitä ei pääse ilmaan. Sitten pyörittää auki ja pitää sitä. Ei anna sen tipahtaa, vaan pitää sen niin kauan, että se on irti. Niin sit, kun tää on tässä vieressä, vetää se jäkki toi. Niin sit se menee niinku nopea eikä tuu niin paljon ilmaa ulos. Mä ollaan pikkuhiljaa ratkaisin näitä momia ongelmia tässä rafti-hommassa. Ja sit sitä bowbagi, kun tää pitää aina, vaikka sä pelkällä paatin laskemassa jossain. Tää pitää aina saada mukaan. Mitä jos sä vedät nurin ja menetät tän? Ja sen takia bowbagi on ihan pakollinen mun mielestä. Sä vaan tarvit jonkun siihen. No siis kuiva pussi riittää sit pelkkään tommoseen niinku just teust. Mut jos haluu olla vaatetta, kameraa, mitä kaikkea, snacksia, niin kyllä niitä sit on. Hommi. Kaikki tuli.
Mitä hittoa, mä oon koskis. Kyllä. Ja virtaa. En halua muuten tonne. Niin. Change of plans. Mä nyt lähden meloon pois. Mun piti mennä kattoo sinne parkour-puisto ja sit käydä kaupas. Mut siinä ei olisi muut ideaa kuin nähdä se parkour-puisto. Kun ei mulla nyt edes kamoja, että mä voisin parkour-rassia. Ja sit toi noin, että tulis sitä kävelyä ja kamoja laitettu kasaan ja pois kasasta. Mut en mä jaksa tää harjoitella sille. Saa nähdä joutuuko sitä menee maihin. On siinäkin aika. Se homma jäi siihen. Mistä tää kamat tässä kasaa? Ja mä luulen, kun se sataa ja se tuo tuulee vastaan. Tässä on virtaa vastaan. Mä ehkä käyn, no katsotaan käymään se parkour-pustus, mutta mä varmaan kävelen koti. Kai se nyt tulee sit se kauppa ja tää on tää Backcraftin haittaa ja nyt näyttää siltä, että Backcraft. Saatu kamat taas kasaan niin kuin näkyy ja tonne oltiin menossa. Tässä on se homma, että mä tarviin enemmän treeniä tässä kävelystä jutunkaan ja just tässä pakkailu purkaamisessa. Vesi on vähän vähis, mutta ei se mitään. En jaksa mennä kauppaan sinne parkour-puisto. Ei siinä ollut kuin 2 kilsaa tästä näin. Mut se tarkoittaa 4 kilsaa edestakas kävelyä. Se on aika pitkä reissu ja tänään alkaa satamaankin. No, jos mä sanon harjoitella sateiskävelyä, niin en mä haluu. En mä nyt kaikkea kurjuuta tässä samaan reissuun. Niin. Jaha, ja se olis kalastustauko. En mä kovin kauan jaksanut kävellä. Pitää testata kalapaikat. Et. Joo. Logistiikka alkaa sujumaan. Et, niinku, mä sain 20 minuutin kamat nyt sit kasaa veneestä kävelymuotoon. Ja, et se meni jo sit puolet nopeammin. Ja ne menee nyt hienosti, ne pysyy vakaasti. Rinkka ei tunnu huonolta, se on vaan painava. Mut sit se, edelleen se pirkintapolun jälkeen, mun jalka, se vähän niinku jalkapöytä. Mä ajattelin, että tuliko siihen joku rasitusmurtuma. Ja se niinku, ei se nyt satu, mut se tuntuu. Niin, se mua vähän huolettaa. Miettii, että pitää kävellä paljon enemmän. Ja jos se alustasti jo tuntuu, niin se ei lupaa hyvää. Sitten mä en vaan vailla niin pitkään, mä jätän jossain kohtaa homman kesken, lasken koskeen, meen kalaa. Sitten on sitten koskelasku ja kalastusreissu, jos vaellus menee päin hemmettiin, koska niitä mä sitten pystyn tekemään. Mä mietin, jos mä ehdin tämän viikon aika editoimaan tämän video, niin tää julkaistaan silloin, kun mä olen reissus. Eli olen tällä hetkellä luultavasti siellä joko nauttimassa tai tuskaisissa tunnelmissa. Oi hitto, mä unohdin tässä tää kahvila keskellä tätä siltaa. Nyt se tuli niin paikalleen. Omenakampaa, kanalihista ja vettä. Ja just alkoi tihruttaa. Niinku aivan täydellinen ajoitus. Tää on ihan perfekti. No niin, nyt on taas vettä saatu koneistoon, niin ei oo oikeastaan mitään hätää enää. Niin nyt vaikka sade tulisi, niin se ei oo ongelma, niin siksi kalastetaan vielä hiukan. Nyt ollaan sen verran lähellä, että voidaan ottaa kalat sit himaa ja tehdä ruokaa, jos sais jotain. Sieltä ekasta paikasta tuli 2 pientä ahventa. Ensimmäinen kuuro tosiaan tuli jo, mutta no, sade kuuluu homma. En mä taida tohon mennä. Noi näyttää vähän liukkaalta. Joo, unohdeta. Mulla on tää GoPro ja mun piti meloes kuvaa vedenalasta matskua. Ei tullut sitä sitten tehty. Testataas nyt. Nyt pääsette veden alle.
vähän näyttäisi siltä, että alkaa pikkuhiljaa tippumaan vettä. Ja tän takia on GoPro on kova. Mä voin myös kuvaa satea. Ja koskeen laskua ja kalastusta ja veden alia ja kaikki. Noni, kuoritakki. Siinä on sit päällä toinen sadesuoja. Ja tuolla takaa toinen. Niin sivu jää auki rinkasta, sillä nyt ei voi mitään. No niin, se olisi nyt sit oikeesti täällä näin yritetään uutta kierrosta. Otetaan kalastus ja sitten mä käyn varmaan hakee kaupas kaasu seuraavaan reissuun varten. Jaa, voi jaska. 230 grammanen puuttu. Tietenkin. Kaikki retkeä. Tuolla melkein näkyy se vissi, se saari, missä mä nukuin. Joo, eipä ollut kummonen parkour-puisto. Vähän jotain tankoa ja telinet, en mä tiedä. Voisi siitä jotain hiukan tehdä, ettei ihan turhaa tullut. No, tätä mä vähän epäilinkin, mutta pitihän sen parkour-sana oli, niin käydä kattoo. Tämmöset löytyy kyllä lähempääkin. Joo. Täytyy katsoa, kuinka kaukaa et pystyisi hyppää toisen tangon päälle. Se olisi niinku hienoa. Eipä toi päivällä niin pahalta näytä, niin mä ajattelinkin. Mut niinku näkyy tuolla toisella puolella tommonen muuri, eihän tosta päässy mistään ylös. Sen mä vaan näin. Ton sillalta ois päässy, siinä on kyllä jonkun verran virtaa. Mut tuolta mä sit jostain tuolta nousi. Mennäänpäs nyt tsekkaa toi sit lähemmin vielä. Vesistön virtaus on ajoittain voimakas. Älä ui, sukella. Melomista kielletty. Ihan hienon näköistä aluetta tää. Tostakin sillä oli olisi päässyt. Okei, no toi blokkaa tän puolen. Ja tuolla näkyy mun rantautumispaikka. Ei saakin. Kyllä tuommoista virtaa aika raskas on. Melo vastaan ja tosta nyt olisi ehkä kannattanut silloin koittaa tulla, se olisi ollut ehkä parempi reitti. Joo, parkourista pystyisi treenaamaan catpassia, mutta aika turha ja pieni. Ei vörtti, kalaa ei tullut. Paikka oli kysynyt, että sinne voi joskus palata. Että se vaikuttaa siitä, että siitä voisi tulla. Ei ole ehkä vörtti, mutta tulipa tehty.